Hey my lovelies, this is your girl Didi. You're welcome to my channel. I hope you're doing amazing. So it's another reaction video. This one, Ella and Jenny will be performing a duet and they'll be singing without a hesitation. Let's get to it, listen and react like we do. Wow, the stage. Haluan, et sä tiedät, mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Synkimpänä yönä sun käsiin luottaisin mun elämän, epäröimättä hetkeäkään. Palatseissa vietin yksinöitä. Oli merkityksetöntä, vasta kun saa joku kenen kanssa voisi jakaa. Löysin mun onneni sun onnesi takaa. Voit luottaa siihen, ei oo mua oo vaan me. Ja vaikka kaikki mun menis susta luovun mä en. Paha maailma ei maha meille kun mennään yhdessä. Mä aina sun myös tuuten kääntyessä. Ne illat kun ootat mua, ne yöt jotka valvot, kun sanot että pärjää. Mä haluan vaan, et sä tiedät, mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Synkimpänä yönä sun käsiin luottaisin mun elämän, epäröimättä hetkeäkään. Sä oot kaikki mitä mulla on, kaikki mitä jää, kun kaikki turha riisutaan. Haluan vaan, et sä tiedät, mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Tässä on mun elämä, jos tahot niin saat sen. Tilanteet tulee, mä en kattoisi taakse. Korkeimmat huipulta, syvimpään monttuu. Kun jaa mun matkaani sukkaani se helpottuu. Kylmiä puitteita, kiiltävää pintaa. Sille mitä meillä on, ei oo riittävää hintaa. Ja vasta sä selvensit sen mulle. Oikein arvos on siinä, mitä merkitset muille. Ne illat kun ootat mua, ne yöt jotka valvot, kun sanot että pärjää. Haluan vaan, et sä tiedät, mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Synkimpänä yönä sun käsiin luottaisin mun elämän, epäröimättä hetkeäkään. Sä oot kaikki mitä mulla on, kaikki mitä jää, kun kaikki turha riisutaan. Haluan vaan, et sä tiedät, mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Haluan vaan, et sä tiedät, mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Oh, did she cry? Mä heittäisin tän kaiken menemään, epäröimättä hetkeäkään. Wow, such a beautiful song by Jenny and Ella. I mean, it feels like a love song, but the rap part got me the most. Like, I enjoyed the rap with her voice. It blended so beautifully. That was nicely done. First time checking them out and I love it. I mean, the way they got emotional at the ending part just shows the song has a lot of emotions. I loved it. Let me know your thoughts in the comment section. Give this video a thumbs up, share it, subscribe to my channel, and I'll see you on my next video. Bye.